puolelta. Hitaasti kuitenkin mennään, että ihan tuttu trendi toistaiseksi tästä. Vähän kuitenkin mennään haistelemaan tuonne kaaren puolelle, että joskus sieltä löytyisi jonkunnäköinen kyllä siellä on perinteinen ihminen. oman elämänsä Get Right alla, mutta sit... Bulipetellä loppuu lipa. Ei... Puukko! Puukko tappo! Bulipete ottaa 2 fragia Puukolla! Aivan just kun oli jäätävää! puhe, että ei oo turnauksessa nähty yhtään puukkoa, niin Bulipete ottaa 2 puukkofragia siitä. Ja yleisö menee aivan villiksi. Lipas että... loppuu Famaksesta. No ei mitään, puukko käteen ja sillä selkää. Siinä taisi olla APGn kaveri niin valoissa, kun se ensimmäinen kaveri kun tapettiin siitä kulmalta, että ei osannut koolata, että mistä tuli, mistä tapettiin. Ja ei ollut sitten tieto siinä muilla kavereilla, että kaveri on heti nurkan takana.